kuulu esimerkiksi. Ketäs siellä on? Täällä on Itario vastaan Yle TV 5. Yle TV 5. Duk. No. Kava. Mikä tässä on muka ero? Niin. Se oli hahmojen pitkin. Miks se on huono asia? Nyt se kuuluu joka paikassa. Ei, jos on noin kannan, joo, kriketäänkö vai mennään suoraan johonkin? Jaha, jaha. Paavo! Tule kästään. Käykö me mentos? Joo, kästään. Itario vastaan Yle TV 5. Luke, mitä mieltä sä tulti matosta? Ei se persoonallinen. Mä testasin sitä yhden pelin. Ei siis tässä. En kyllä välittänyt itsekään. Mut nyt täällä on hei ensimmäinen Joker-streams. Nyt nähdään, että miten hommat toimii. En mä niinku keksi mitään. Ei mulla oo co-commentatori, niin mä en pysty tekemään mitään. Niin. No niin, vaan pitääks ottaa englanniksi? Vai suomeksi? No niin, welcome! Mitäs tässä? Joo, suomeksi vai englanniksi? Mennään suomeksi. Okei, suomeksi. No niin, tervetuloa ANSS Smash Weeklyä seuraamaan. Täällä on vastakkain Itario Jokerilla ja Yle TV 5 pelaamassa nuorta linkkiä. No Itario varmaan Turun paras jokeri tällä hetkellä. Voi olla. Ensimmäinen jokeri, mitä on nähty. Niin. Persona 5 videopelistä jokeri on tullut Super Smash Bros. Maailmaan valloittamaan kaikkien sydämet. Tämä hahmo on ollut ihan mielenkiintoisen oloinen, mitä nyt mun makuuni aika monimutkainen. Sen pitää ladata se persona, eikä sitä voi käyttää koko ajan. Joo. Mikä on tavallaan vähän mälsää, koska personat on hyvin oleellinen osa Persona pelisarjaa. Että hahmo keskittyy enemmän tähän jokeri-ihmiseen kuin niihin kutsuttaviin persona-olentoihin. No niin, tavallaan joo. No, mitä jos tulee lisäpersona-hahmoa, niin eikö silloin pitäisi nimenomaan hahmokohtaisia juttuja. No jos niillä on eri persoonat, niin ei se haittaa, mutta se on ihan totta, että tämä myös erottuu muista pelisarjan päähenkilöistä selkeästi omanlaisekseen. Näköjään jokeri valloittaa myös eleet Yle TV Vitosta tässä. Niin. Ei pelkästään. Ei ainoastaan me enää striimiämme, vaan myös Yle TV on. Se on kyllä hyvä, että meillä on täällä Ylen champion tai tämmönen niinku. Niin. Yleisradion edustaja paikalla. Niin. Niinku Persona 4 mentiin sinne television sisälle, niin nyt meillä on itse televisiokanava pelaamassa täällä. Siis Persona 4. Eikö sä tiedä Persona 4? No, joo, okei. Siinä se nuorisojengi, niin se menee sinne
televisiomaailmaan ja siellä ne taistelee tätä mielen sisällä kummittelevia kummituksia vastaan taistelemaan. Okei. Eli teema matchup siis. Kyllä. Joker kyllä aika uusi hahmo, ei mitään käry, mitä näitä kaikki sen iskut tekee, mitä jutaria pitäisi yrittää Janglikkiin vastaan varsinkaan. Tää nyt näyttää siltä, että tietää kyllä mitä on tekemässä. Tai sit Yle TV ei oo hajuakaan, mitä Jokeri vastaan pitäisi tehdä, koska niin. Se on niin uusi hahmo. Mutta nyt, Persona voimat ovat vauhdissa, saa nähdä miten tässä käy. Ällistyttävä Smash Ballisinen räjähtävä voima pääsee valloilleen. Alright. Aika tiukka matsi kyllä. Niin on. Nyt on taas Edgeguard tilanne. Puh! Jaa, siinä se. Siinä luettiin laskeutuminen. Tämäkin todella unsafein. Joo. Unsafein tota... Laskeutumisen. Laskeutumisen tuolta ledkiltä olis vaan joo. Ihan rauhassa tulla vaan. Olisiko ne mitenkään. Miten sä bännäät Jokeri vastaan? Tai mitä se bännät Jangnikki vastaan tässä? Varmaan Final Destination. Niin, joo. Joku isokin. Isoa tavarat kentät, sitten. Jos voi helposti spämmää projektiileen. Näköjään sinne ne menee. Okay. Hei, mä bännäsin Final Destinationin. Mä bännäsin varmaan joku ison kentän. Ei osaa sanoa muuta. Mä pysyn Jokerissa. Jokeri vastaan mä bännäsin kotikentän. Mementoksen pyy. Niin. Mut ei se ole legalias. Mut mä bännäsin silti, jos sinne halutaan niinku gentlemanää. Sä voit vaan kieltäytyä siihen. Siis et sä voit kieltäytyä gentlemanää. Ei voi. Herrasmiehet ei kieltäydy. Kumpi kaveri hahmo on? I like this. Seuraava etappimme on taistelupelto. Saa nähdä kenelle siellä mestaruus kasvaa. No niin. Okay. Yle TV käyttää aika paljon kuin Dairi. Hyvä, hyvin. Oma perässä Jonglinkin, jos muut kysytään. Ja miten aika vähän on pommeja? Dairis osa käyttää. Ja Persona on avattu. Persona on avattu. Jonglinkin pitäisikö keskittyä se spacingiin vähän enemmän. Oi, jos toi olisi osunut, niin se olisi voinut päästä takas. Jokeri on varmaan alkuun hyvin hämmentävää pelata vastaan ja sen kanssa, koska kaikki sen liikkeet vaihtuu, kun se saa ton persoonan avattua. Jep. Downeerista tulee spike esimerkiksi. Eikö se sitten mukaan aika? Ei sit just ilmaa spikea. Okay. Tai tällaisessa käsityksessä toistaiseksi elän. Mihin se sit lähettää? Onko se sit sivulpäin vaan? En mä tiedä. Alright, tasapeli taas. Edelleen haluaisin nähdä kyllä enemmän pommeja. Hyvä näkymään tässä peissä. Tuh. Upsmash ei tapa 100%. Aika jännä. Toi oli aika riski abbe Yle TV:t. Pinker selostaa nyt. Ui, hyvä crossup. Vai Upsmash. Petskaa tilanne. Katsotaan, mitä Tarja tekee. Alright. Hirveesti Tairia tulee. Tää mun pitäis mennä oikeesti.
Hei, Kava, tuu selosta. Mä olen ihan omillani ilman co-commentatoria. Ota täs. Mikä tilanne? Ite johtaa. Ite johtaa. Pikalla Stokilla kanssa. Hyvä. Eka peli oli Dementoksessa. Okei. Ei, siitä pyörittää aika hyvin. Okay. Yle TV Vitonen pääsee. Yle TV Vitonen ei nyt on saanut tästäkin tehty mitään. No siinä on epä Appsmas. Ui, Appsmas into Up B. Is that true? Oi, Eskart-tilanne. Tää on ihan korkeita, pitäis viispottaa paremmin toi. Viispon, no niin, siihen. Ja se oli siinä. Ite vie 2-0. Siinä oli nähtävissä jonkin verran. Vähän nuoren pelaajan. Joo, ei. Abbeeta ei sweetspotannu ja ei vetänyt hirveästi pommeja. Tairasi vähän liikaa. Janninkin on vähän semmonen haasku, että sen pitää vähän paremmin olla executed hanskas, että sillä saa niinku noista koloista hyödynnettyä kunnilla niitä. Joo, mutta silti molemmat oli suht tiukkoja, meni vikastokkiin. Joo. Seuraavaksi tulee Lankelot. Lankelot. Suomen varas. Suomen paras vastaan viime matsin paras. Turun paras jokeri. Niin, Turun paras jokeri. Joo, käy. Joo. Okei, kuinka kaukas ottaa? Kyllä se siitä ottaa. No, en mä oikeesti Turun paras ollut. Turun paras jokeri. Olet sä? En mä nähnyt kumpaakaan. Niin. Ai Lancelot jokeri. Okei, itteli siirtä kyllä. Jaha. Hugo ei pitänyt siitä, että sanottiin, että Jite on parempi jokeri. Jep, Hugo päätti todestaan nyt. Eka peli, Dementos Päfä. Wow. Koulupuvut vielä molemmilla pojilla. Musta vastaa valkoinen. Kumpi voittaa? Tämä on myös hyvä, kun katsoo tuon jokerin koulupukuportreitteja, niin se näyttää sitten, että se on kummituksen ja yrittää kovin, ettei se paljastaisi sitä, mutta ei siltikään saa ihan piilotettua sitä. Ai mitä? Tuo sitä jokerin portreittia. Se näyttää sitten, että se on kummituksen ja yrittää silleen, ettei se paljastaisi sitä, että se on ihan paskat housussa, mutta ei oikein onnistu siinä. Tämä on varmaan joku persona juttu, koska mä en nyt ymmärrä. Yys. Toi on ihan ok. No en mä tiedä, onks se kyllä hyvä toi side B off stage, koska se varsinkin jos hahmo on sellainen, että huono recovery ja sit sä satut just heittää se siihen kohtaan ja se osuu siihen, niin sit sä kuultavasti pelastat sen ketään. Jep, siis oikein edge guard kuulina oo silleen. Itelläkin tulee välillä heitetty sitä, mutta ei sut tarpeeksi. Jokeri. Uh-huh. Nähtävästi. Jite koittaa todistaa, että on Suomen paras jokeli. Näinpä. Okei, nyt on varmaan liian kaukana. Itse asiassa olisikohan toi ottanut, niin kuin, jos olisi oikein. Oikein. En ole ihan varma. Se on tosi pitkä. Se on niin näyttää tosi pitkä. Sitä saa kulmaa säädettyä ainakin ja sitten saako siitä, ei siinä mitään muuta appes. Kulmaa saa vähän säädettyä itse. Crazy. Voidaan pelata. Crazy. Mä tähän semmos. Tuo. Mitä Vipu on tykännyt jokerista? En mä tiedä. Niinku... Mä en yleisesti tykkää mistään musta Dark Pitistä ja Jigglypuffista. Niinku... onhan se ihan kiva silleen hahmona ja voi olla, että ollaan ihan niinku silleen aina välillä pelaa, mut Dark Pit on ikuinen main eikä siitä mihinkään muuta tai... Juu, ei tosta itelläkään meiniä millään tuu. Ihan hauskaa joskus hakkailla, mutta ei toi... Eikö omaan pelityyliin silleen istu. Kyllä joo, Lance nyt päätti todistaa, että joo, te oltiin väärässä tää. Että Jite olisi paras jokeri. Mutta eikö? Se voi olla silti paras meini. Kyllähän sitä niinku, ihan top-tasollakin puhutaan, että joku voi olla, niinku, ei se välttämättä paras sen niinku, pelaaja, mutta se voi olla paras hahmo meini. Kyllä. Koska sitten on aina ne paremmat pelaajat, jotka on... Taas! Ai mitä? Mulla on peli. Mulla on peli vai?
Pääsikö itse enää? Joo, appe ei ihan riittää. No, joo, se kun tähtää grappling hookin väärin päin. Joo. Okei. Mennään silleen. Tuleeko Tinker selostaa? Eiku hetkinen, että se on norm tämmöinen Battlefield moodi. Korjataan se. Toinen jokeri vittu sitten vielä perään. Jitellä mahdollisuus todistaa olevansa Turun kovin jokeri. Ei siis, mä en halua todistaa olevansa Turun kovin. Noin se ottaa maksin alkuun hyvin haltuun taas. Stage kontrolli tiukasti hallussa. Siitä pääsee takaisin kuitenkin. Molemmilla personat tulkona. Edge Guardilla aikainen tappo. Tämä kyllä aika paljon kovemmaksi tekee noin. Jokerin isku, kun on Arsenea ulkona. Siitä mentiin sitten side smashiin. Joo. Se oli aika läpijuoksu. Mitä meni? Pelaamaan. Mennään striimiin. Tai jyy. Tässä on kius. Jeesus, joo, mä olen saanut. Mitä sä pelaat? Kaikki on täällä. Ei ole. Mä olin
Niin, kysyitte toimii juuri.
Mä voitin. Se oli tärkeä tilanne striimiin. Rappala on mementuksessa. Joo. Eihän leikin mementos. Mutta hyvä tota, hyvässä käytössä tuli. Thank you.
Okay, so I'm going to put some more.
Kumpi voitti? Kessä voitiks aika vai? Joo, mä päivitän tänne vaskoon. Mä en ymmärrä, miten voi valittaa grabeista smashin jälkeen. Sit, ne on oikeesti melee sen jälkeen. Niin on, mun on tärjestää se, kun smash 4 haluttiin grabbaan pois. Kaikki on smash 4 haluttiin grabbaan pois. Se on 64. Siinä on sieltä niin paskaa. Ei voida aloittaa niistä. Se on niinku Kirby Uxille tekee 60% defaultia. No mitä tykkääks on Smash pelit, missä Kirby on? No ei, limito. Sitten voi vaan kämpi. Meikin kiitos
Pistä meet tähän sit. Eiks mulla ota, olisiko noin Winnerson kakkosta vai kolmosta? Tai vaan kakkonen, jos... Ei kun ei kolmosta. Niin. Joo, onko sä siinä? Juu. Käyks sun kakkosta? Ois pelaa vaikka nekki. Kuka voittaa pahaa niitä eri? Onks se sellainen? Mut se jihai! Mä pelasin PM, älkää niin eli älkää sen päällä. Mä kipin on. Siis lennu, se on pikku, se on hullu näppäin. Se saa vaikin niinku... Se saa vaikin slaida teille. Koneen on ei semmoinen. Mitä pelaa? Mulla tuli teille. Se olis lennu on hullu. Mä en sano, miksi? Kun se on oikeesti huonompi GC. Sillä se on. What? Bull. Oikeesti vittu! Se on peli aikana. Se on mit tähän. Se on perfect spacing. Joo. Hei, come on. Oh, come on. Fuck you, ball. It's the patient line. Oh, my God. Is it random again? Is it random out here? Is the thing? Hapu olen. Tätä joo. Steam. Mä olen dashbagia äppimässä. Get in there. Mitä toi tupla hyökkäys oli?
Pistetään skoretti on oikein. Mä oon mennä jo sen jatuttaa. Sitten jos tässä on kaikki. Ei,
mitä kaikki sisältä. Mistä on Barney? Tiesitkö, että laillisesti ketä tahansa voi väittää olevassa maailman vahvimmin? Tämä on reaktio. Oli lakitapauksessa 20 tappeli keskenään siitä, kun kummatkin väittetään maailman vahvimmin ja siinä lakimmin tasoksi. Tai kaikki kohtaa se, että ketä tahansa voi väittää olevassa maailman vahvimmin. Vittu! Pokemonia.
Tinker! Onks meillä maksimaa? Sun ei pidä, niin mä voi palsaa pois tästä. Hyvä Johannes. Voittaa paljon tipuja Tinker. Oh, let's go. Mikä tää tipuja Tinker? No, eks sä mukaan tiedä? Eks sä muista? Viime veeklys. No, eihän nyt mitään mistään paskasta pelästä. Niin. Kaksi, yksi voitettu. Tinker, sä voi nyt hävitä! Tinker, ei. Älä hävii! Sun pitää voittaa, voi storyline. Miten tuo kamera? Ihan jees, ihan hyvin. Reflektaa sen granaatit. Pallo, jos on muita muuta granaatteja. Tinker, sehän on ihan paska. Never forget.
Se on niin hauskaa. Se Tinker voitti vaan. Onks tää mikki päällä? Joo. Aha. Joo. Routas tallaa taas. Nää lasit selvästikin auttaa mua chillaamaan tossa pelissä. Hyvä. Oikein sanoi. En mä tiedä. Tuntuu ainakin siis, että mä pelas rauhallisen. Okei, hyvä. Sä voit piilottaa se, ettei kukaan näe, että sä oot vähän juonut. Mitä? Sen takia pakkana onkin pelottavaa. Häh? Sä oot tähän juonut, niin sen takia sulla on lasit päässä ja sulla on rento meininki. Aleikka. Oliks mä mukaan juonut? No, ehkä. Ehkä mulla on piilopullo. Wow. Sinun täytyy ottaa se joka turnaukseen mukaan. Joo. Kaikki näin. Koneesta musta muuten kauppia. Niin. Joo. Ai niin. Unohdin. Mä voin nostaa beta-salpaajia. Miten ne? Ne on semmosia, että sä vaan chillaat. Siis jotain rauhoittavia vai? Joo. Okei. Okay. No ei vitus. Mut. Niin kun menis Kaurilla sanoa, kun se apteekissa töissä, niin... Hei, me tarvitaan... Kerroks mä muuten, kun mä ryöstin apteekin? Joo, se kyllä unohdin. Niin. Mä yritän saada virallisesti ADHD-diagnoosia, jotta mä saan kuitenkin legitin synkän. Ei saakeli, itse, please. Let's go. No jos se on legit, niin se on legit. Outa vastaan lance. Oi, onks se stokki? Ei oo stokki. Mä ajattelin, että... Mä unohdin, että tässä pelissä on aibretke. Onks toi siis Sipilä? Niin. En mä tiedä. Koska tossa on... Tää oli crazy. Joo. Mä oon se edustu pelannut tää matchupia joskus. Wow, täällä on kyllä hyvät prosentit. Mitä tässä pitää tehdä? Se kai heittää vaan tota... Siis menis vaan naivaan. Ui, kato! No joo, jos se tähtäis sitä. Niin. No joo, hyvä. Okei, spodot. Oi! Toi ei tee mitään. Toi ei tee mitään. Toi tekee 10 prosenttia. Resettaa kaiken ajan pisteen. Se on siihen se on hyvä joo, että resettaa tilanteen. Ja kai se antaa sun pienen advantage siihen. Eikö Brawlerit pitäisi enemmänkin heittää noita keilapalloja tässä? Mä tiedän. Ehkä se voi hirveästi liikkua sitten. Vai voiko? En mä tiedä. Toi on hyvä eskaaraamis, että toi. Pitäis heittää vaan lisää. Se vois vaan nairaa. Se varmaan oli tota missin putti toi. Joo. Se jos se menee nairaamaan ja... Toi. Lanse riidaa sen, niin se voi varmaan suisida. Teepo se silleen. Niin, totta. Tää on tasa. Nyt se on siinä, koska ei voi hyppyä. Ai, toi on ihan ok. Toi. Ei, jos se... Oho. Riskikonter! Toi oli crazy riskikonter. Se olisi ollut siinä peli, jos Lance olisi reagoinut. Brawlissa toi on. Eikö siis Smash 4 jos... Ei! Ruotetaan, kun ettei Airiskin jo reikkiä tai jotain. Oi. Teoks Mementos? Ei. Ja mä huomasin, että silmät ei pitää siinä. Normaali. Eikö se keilapallot damage, jos ne vierii alas netkä? En mä tiedä. Mä mietin noissa länteissä, jos ne vierii alas. Vieriikö ne kovaa sille? Niin. Mutta mä tiedän niin vähän miistä. Se on ollut vähän liikaa. Mä enkä oikeastaan tiedä mistä tämmöistä Brawlerista kohtalaista. Ja sit Parambo. Karambo! En mä tiedä, se on joku wikimonster. Kupi voitte! Esko, sä pelaat Jalin vastaan. Hyvä Jali, hyvä Esko! Mä pelaan Jokerin. No, voi!
Ai kyllä se, joo. Ai niin, ei se vieri nyt ole. Kyllä se pomppii. No niin, hyvä, hyvä, jatkuu, jatkuu. Itseasiassa pitäis mennä nairalle. Oi, joo! Yes, joo, let's go, nair. Rootaan silleen, että sille, et en mä nairaa koskaan, että se vaan oikeesti onnistuu tällä. Toi rolli oli ja yksi. Räpä. Okei. Okay. Tossa on paha jotenkin. Routa on kyllä siitä exceptional me pelaaja, että se ei ole edes niinku LGBT tai mitään. Niinku kaikki muut on melkein. Ei mitään pahaa, mutta silleen vaan, että ne on luulen yleensä. Karamassa. Aina sit mä en tiedä. Se kyllä pelaat muitakin hahmoja. Ui, se melkein. Ui, tää, siis tää on ihan crazy. Tää on ihan crazy. Paitsi et... Oi, let's go! Ihan crazy. Routa osaa kyllä tän paremmin eskaada kromia kuin mä ainakin. Tietysti sillä on ehkä vähän straightforwardempi se. Tää on kyllä Routan päivä, kun sillä on tommonen muotipaitakin päällä. Ja... Se ei näytä ihan metsorilta tänään. Niinku ennen. Se on niinku semmonen... Iso hali. Ei, onko tosissaan! Missä hyppy oli? Missä hyppy oli? No juu. Tommi vihjaa se keilapallo. Ajaa, okei. Kaksi alla. Ne oli hyviä keilapallo. Ei mulla mitään optioita. Se on vähän paha oikeesti tossa toinen vaihe. Ei se oo mitenkään. Ei se niinku... Oh, space. Sä saat paljon paremmin etskardaa mua. No kun se on ihan free! Ei se oo mitenkään silleen, että... Niinku... Se lingeroo ja kaikkea. Se on totta, ja sitten jos mä... Ei Wolfilla mitään tollasta. Tietysti se on silloin parempi etskardaa. Jos sä pelaisit Bravelia, niin kyllä säkin tolla osaisit. Bravelia? Mut siis tossahan on just se, että se on niinku parempi kirves, koska jos mä heitän sen usein sen vasemmiseen ja se menee kentälle, se on silti aktiivinen hitbox hetken aikaa. Mä sanoin sitä, että se vieri kentällä alas. Joo, et se voi silti vielä niinku tämäystä. No mä mietin, että jos Brawleri veis johonkin slänttikenttään, niin se olisi auttaa sitä. Se on vähän jekku sitten kyllä. Se on hauska. Winners finals. Jälleen kerran. Skvaa vastaa Lancelot. Me ollaan nyt sit ruusereita, varmaan pelataan aika pian. Kyllä. Nyt mä otin eri puolilla. Op! Kyllä mielenkiintoista ottaa huomioon, että niinku monet hahmot sai projektaalin nerfejä, mutta Heikki pärjäs aika lailla ilman kosketusta niin sanotusti. Joo. Pieni muutos Nikitaan, mutta ei mitään vaikutusta ihan maakaavaa. Tuo Random Jab näyttää kyllä aika vaarallisen tota, Snakeen vastaan. Mm. Se jotenkin tuntuu todella safe. Ja... Joo, se skuppaa yllättävän hyvin vielä. Snakeen näin se just dashbackkää hirveästi. Jep. Mä kyllä Lancelot käyttää erittäin hyvää Spotdogia. Mun pitäis kans Spotdogia enää bugia vastaan. Siis mä jää sen kaikkiin semmosiin aika obvious grabeihin. Ja sitten kun alkaa miettimään, mitä Sneakki voi tehdä siinä, jos olisi vaikka yksi toi käytiin, yhdessä kohdassa käytiin Spotdogia heti. Heti sen jälkeen ja sua yritti heti panissaan F-jotilla, niin se meni ohi. Joo, ei se. Ja sieltä tulee toinen hitti ja Lancelot saa ilmaisen panikin siinä. Tota hankala kuulla, mutta tossa on kyllä äänet kovaa, että pitäis kuulla. Se vaatis oikeestaan, että pelaajilla olis kuulokkeet. Jep. Joo, toi ei ollut tosiaankaan true, jos vaikka tää deittää pois päin. Toi ei downtilt up.
Se on noin perus vaan hakeminen. Jos vaan tykkää kalastella kaikkein jänniä. Mä en tiedä, se voi olla, että se oli vahinkokin. Senkin voi olla. Mä oon kyllä puhunut siitä, että sille tulee välillä missin puttina tuota F-smashia. Mä se käyttää sitä muodosta. Se on ihan hyvin pelattu. Hyvin pelattu. Se on tätä, että karpa peliä melkein, että tai niin sanotusti vedetään pitkää tikkua, mikä sieltä tulee. Lähinnä niin, just on, mikä se leffi otti. Snake pystyy ylimmiskin aika hyvin coveraamaan kaikkia, että tuossa varmaan olisi jotain ollut paras vaihtoehto pysyä vielä leffin letillä. Mä mietin, ei toi Chromi pysty spaseen niin hyvin, no, että jos se löysi granaattia, niin räjähtäisi. Se... Mä luulen, että se räjähtäisi, se on sen verran iso räjähtäisi. On se kyllä, se on sen verran, että ei ole joku max-paseeminen, mutta se on ihan... Nikita on sen verran, se räjähtäisi on niin iso, mä luulen, että sitä voisi lyödä. Nikita voi lyödä, se on totta. Reiskyli pystyy deaktivoimaan sen vaikka neerillä. Tuota, vähän liian pitkä lataa, jos mä tulet sharkkaamaan. Kaas kertaa. Täytyy kyllä sanoa, että Lancelot oikeasti lähtee eskartaamaan erittäin hyvin ja siinä huomaa niinku... Hyvä ja huono Chromin ero, että oikeasti kuinka hyvin pelaaja tietää oman niin kuin rangeen, kuinka syvälle voi mennä. Hyvältä käsin. Se on sitten siinä, että ei tässä tilanteessa mitään mitään. Paitsi! Mitä siinä tapahtuu? Se on se kentän pohjamuoto. Se on sinne oikeasti, ai vitsi. Eli sitä voi tarpeeksi driftaa niin sanotusti sitä upbeata tai pointu loimaa. Vähän riski. Nikita. Jep. Chromion kentällä. No, tässä on. Tota ei oikein varmaan no, tästä... kerkeä punissa hirveästi, mutta tässä teki on. Ei jotka... Snakein tässä teki on kyllä erittäin hyvä ottaa huomioon, että siinä on invuja niinku käsissä ja päässä. Se koska syyt. No, Chromin luu aeron tippeisi. Se on erittäin hyvä, mutta... Se niinku... Ei tarvitse käyttää bairia, kun toi osuu taas myös. Sitten tässä on myös eteen. Yksi mitä on huomannut, mitä Snakeen kannattaisi käyttää enemmän oikeasti. Beitti. Annetaan vähän siimaa ja sitten. Mutta niin kuin, ylipäätään Snakeen kannattaisi käyttää paljon enemmän just tuota crouchia, koska se oikeasti menee sen verran matalalle. Tuossakin huomasi, kun Lancelot läntäisi apeerilla, niin crouch ei olisi ollut. Lancelotin pitää saada silissä tuo. Ei huono joutuu rekoveraa korkealta, pystyy hieman pinoa. Yes, siinä se on. Sen perään lähinnä. Ei hirveästi ole niinku, pääse miekkaa tarvitaan noissa tilanteissa. Seikillä ei ole mikään maailman paras heidi on mun liikun. Ei, se, sitä pitää sharkkaa. Niin tuo oli erittäin hyvä. Riversinä vetää granaatin ette. Jos lyö, niin syö granaatin. No, siellä on, se on niin kuin Smash 4 luma, mutta parempi. Tästä pitäisi tulla etsuvaa. Ei tehdä mitään. Tuo ähti, meni väärässä. Joo, kusi luuna. Rävi. Tässä on tuo vahinko. En mä tiedä, että on tottia. Mä luulen, että se on tuonne ehkä ollut missin. Tosi ei oikein Snake pysty vielä tappamaan kunnolla. Sun pitää hakea Smashin. Jaa, nyt alkaa tappelea. Juotsit silleen ohi ja tällä rannalla. Kuin noilla rannalla on granaatit. Joo, ei saa kättää base, kun vielä lähdetään. Yksi. Pelaako on kaikki pelit PS:ssä? Ei pelaa. Okei. Okay. Kato, kyllä joku sentään miettii kenttävalikoimaa. Monet pelaajat tykkää ainakin tästä kentistä. Jälkikin toinen valinta ottaa huomioon, että Snake Room nyt ei saa ohjelmia kuitenkin lämmöltä tässä kentässä, kun Chromin plättipressuri on oikeasti ihan hemmetin hyvä. Luulen, että se saattaa yksi johtua myös, no, ajatellaan vaan tykkää ylipäätään tästä kentästä. Mä sitten olenkin aikana Dead Duty tossa aina meni tänne.
iski granaatti eireen. Aika kauan ulkoa, mutta ei kuitenkaan. Se on hyvä, että kun pakottaa granaatilla niin sanotusti huonoa kohtaa. Ja... Joo, tuossa oli aika hyvä niin kuin, kontrolli koko letken alueelta. Kyllä. Näitä, mitä Hugi olisi voinut tehdä tuosta muuta kuin tuon. Se sun hyppää ehkä top-lapilla ehkä. Yleensä kannattaa mieluummin ottaa se granaatti. Se vaikka sitten tulee lämää, sä pystyt kummista tietyllä tietysti kumminkin väistää sen vähän, että vaikka se räjäytään on isolta, että olisi neutral etke, tai kumminkin, että ei ole pakko lyödä, koska tietenkin siinä kanalissa on tietty timeri, jossa lyöt sen tietenkin räjähtää, mutta niin kuin olisi voinut vaan hypätä sisään, ja esim. Vaikka landing spodot. Kansa on aika hyvin edgeguardaa, smakea ja Buki selvästikin tietää se, menee aina high, tai hyvin usein menee high. Onko Snake pystyy miksappaamaan sieltä vähän granaatiliputuksilla ja ylipäätään niinku... Niin, vaikka se Arimobeli ei ole mikään hyvä, silti. Pienikin biiliversio on niinku hyödyksi, parempi kuin mikään. Ja just huomioi, että Snakein recovery alhaalta on oikeesti sen verran niinku... Varsinkin kaikki miekkahamot pystyy vaan lyömään sen ulos. Joo. Ja tossa on vaan hard readataan Spoddorken. Varmaan olette, että tulee grabi tai jotain vastaan. Siellä on kyllä kunnon maihin nousu kengät, kun miekan kanssa klänkkää. Paha. Superarmor. Mutta ei mitään väliä. Okei. Okay. Se oli toi oli hyvä piilotus. Se oli. Se on tätä vähän sitä, että pitäisi muistaa aina. Ja kyllä mä sanoin, että... No onneksi... Snake, on... Mutta snakeperään pitää myös muistaa, mihin itse asiassa pistää. Se on totta. Ja toi oli huono. Aa. Oi. Se oli hyvä shieldaus. Snakella pystyy kumminkin yllättämään paljon niinku päättäjiä. Ei saa tekkiä. Ei varmaan saa, olisi saanutkaan ehkä. Joo, kun huomasit, että tosi aivan liian korkeat siinä tilanteessa. Sitten se osui johon joutuun kohtaan Battlefieldin, että se lähti tuollaan niinku yleensä. Joo. Vaikka se näyttää niinku teki... pilveältä välillä, niin se välillä voi olla tekapäin. Niin, se on alas. Joo. Siinä on, tässä vähän niinku jännää niin sanotusti. Kun se, miten se laskee sen, niin se ei ota huomioon sitä lainkaan. No, samoissa pysytään. Ja kenttä. Kenttä, hetkinen. Pokemon Stadium 2. Molemmat tykkää. Kakkonen. Molemmat tykkää tästä. No niin, musta ykkönen. Näyttää musta ykkönen. Tää kakkonen, ykkönen ei ole legali. Ei, mutta kyllä Gentlemana voi. Kyllä mä luulen, että Gentlemanasta äänet kenttään nyt, koska... Huono alku. Molemmat sirveissäkin tykkää tästä kentästä, koska molemmat suostuu menemään tänne. Hyvä punishi. Lainsella on selvästi momentumi, vaikka niin kuin olisin uskonut, että momentumi olisi lähtenyt siinä STS:ssä, mutta... Lainsella se tekee tota. Se on kyllä hyvä tossa FO. Anteeksi punishi. Voitatko se tipu? Joo! Tinker voitti tipun! Me pelattiin vastaan. Tässä on letkitilanne. Rahantila pystyy hyvin. Oi, sieltä tuli. Sieltä tuli nopeasti rankaisu. Vastilti on ihan emmitin hyvä. Nopea. Just safe ja tappaa erittäin hyvin. Lanselokin pitää... Ai, se oli huomasti heitty frana. Se on erittäin hyvä sääntö, että sanotaan, että älä lyö vaan gräbää enemmän. Se on juuri tämä granaattien kanssa, ettei vahingossa detoneita tai ota gräbiä. Ja ai, sieltä on erinomainen rankaisu. Mä olin väärä tässä.
Ai ai ai. Nyt on vaan settitilanne. Vaan pääsee lintälle. Nyt on läntäinen nappi. Päästään alas. Oi, hyvä reidi. Vaan valitsi rolli ja pääsi karkuun. Sieltä tulee Grace Cardos. Oi, hieno siirry. Granatti Fai. Nyt on lettitilanne. Pitää päästä takaisin. Mikä valitsee? Joo. Mulla on ollut erittäin hankaluuksia loppukymmenessä päästä takaisin kentälle ja yrittää saada momentumia takaisin. Oi, äskeisyys sopia panessa. Granatilla vähän yritän saada tilaa luotua. Ja sieltä tuli. Oi, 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 oi. Ellä. Noin. Mikä teillä vaan? Oi. Roll. Vaan pitää äkkiä saada jotenkin vahinkoa tehtyä. Ai. Unsafe. Kekes. Onnittelut. Lancelotille. Hienosti pelattu. Kyllä mä äsken. Mutta momentti, niin pysy kumminkin sinun puolella. Sait kumminkin. No, joku voi sanoa tosi. Ekois pelis. Mun piti hukkaittaa shieldistä joku appsmash ja sitten niinku sit tuli roll. Let's go, ultimate. Jos sä voit tehdä reverse hukkaa, niin sit tulee helpommin. Ah, se on totta. Mä itekin vaan. Mä itekin kokeilin sitä treeniä, mutta sitten se inputi vähän liian nopeasti tulee roll. Joo. No se muistaakseni rollibufferilla on prioriteetti. Se on tämä, on tätä. Mut voisitko puhua oikeesta hot-talkista? Paska pelaaja voisi tippua. Eli siis tippu oli aikaisemmassa viiklyssä niin sanotusti vähän murkannut tätä meidän tinkeriä. Joku oli hävinnyt tinkerille ja oli naureskellut, että mutta sehän on paska pelaaja, niin sanotusti. Nyt saatiin tipu, joutui syömään sanansa niin sanotusti, kun hävisi. Mutta juu, ei sen enempää.
battle. B-Brawler. Joker. Yeah.
no time to waste. Nice. Yeah.
next triumph. Battle, Joker, Wolf. Thank you.
start the battle. Rio Wolf Snake. Onko se nyt muuten, mikä se on päällä? Kaivakaa joku se kännykkä.
sanoin, että älä paina mitään, mutta nyt se olisi niinku päällä. Jaa, mä tätä kun... Kuuluuko? Vastatkaa, please. Täällä pitää sulla technical support 24/7 meillä tässä. Meillä on tällaisia. Meillä on tuolla asettia. Maalikkoja ei koskaan pitäisi päästää tähän. Oi oi, sieltä tuli vähän. Hakemassa vähän. Pakkasen rillit oli niin kovat. Se käyttää niitä... Ei siinä. Kyllä, se on kunnon hackermeister, kyllä, voidaan ja kaikkea. Se kuuntelee kanadalaista musiikkia. Kyllä. Kanadalaista? Niin, Cory Hartti, tai mikä se nimi oli. Se, joka laulaa, niin, että se käyttää aurinkolaseja ei siinä. Ah joo. Se on niin ylärmän tuossa. Mutta tällä hetkellä Pitsu, jolla on leukaparta, johtaa. Guy Fieri. Guy Fieri, kyllä. Mitähän tänään maisteltaisiin? Eikä hetki, nyt tässä lukee Kam. Kam. Wow. Mut jos mä nyt on... Joo, no niin, nyt se on päällä. No niin, gamla kukke. Silloin kun mä istun tähän, näin se oli siis mukalla, koska silloin se välkyi. Se oli tosiaan mukalla. Pitäks me käydä meidän jutut läpi, mitä pitäis olla puhuttu? Käydään uudestaan. Kukaan ei kuitenkaan kuuntele. No ei, mutta niinku mitä... miten Nightwire on niinku yleissivistystä, koska niinku mä ite... Ei kun siis... Fort Knox on yleissivistystä. Niin, Fort Knox on yleissivistystä, joo. Mutta... Ja niinku... Tyhjentämässä Fort Knoxin, niin se on periaatteessa sama kuin ryöstää pointti tai jotain. Joo joo. Shokkihoitoa. Tai jos on tosi pullurikas, niin tyhjentää pankin sillä tavalla. Okei, nyt sit tuli jo, mikä siitä tuli? Nyt. Tyhjentää tilin sieltä, niin sille cash only. Sille, sit vielä sille... Sentin kolikkoja. Arvaa minkälainen niin kuin, koko tätä talousjärjestelmä kaatui. Niin kuin tulisi joku kunnon lama tai jotain. Kyllä, kyllä. Kaikki menee jotenkin Sveitsin pankista hankemaan omat rahansa. Sveitsi menee ympäri. Mutta sitten käydään läpi näitä haamovärivalintoja. Mitä mieltä sä oot tuosta Wolfin pinkistä jakista? Mun mielestä se on vähän liiankin silleen niinku kulunut. Se on ollut liikaa auringonpaisteessa. Siinä on sellas niinku... Hyvä. En mä varmaan voita, en mä osaa pivottee. Särmää sillä niinku... Se on aivan kalan mele. No. Näkemiin. Nähdään seuraavassa jaksossa. Sitten vähän mäki. Joo. Kyllä se on vähän auringon kuluttama. Tämä on sama asia kuin vähän niin kuin veisi aurinkotuolia liikankin pitkälle ulos. Tai jättäisi jättää ulos aurinkotuolit ja tällä, että sä puiset, niin se maali siitä. Ja se kuluu siitä. Ja samanlainen Wolfen jakki tai takki, se on tuolle kulunut, se on aurion kuluttunut, se on haallistunut. On vai? On, eikö se kato nyt, se on sellainen, se pitäisi olla vähän sellainen niinku vahvemman pinkki, mutta se on selvästi haallistunut. En mä tiedä, miten nahka menee auringossa. Se kuivuu, eikö se kuivuessa on ihan haalistuu. Niin, mutta jos se on hyvin varkiinnettua yömmästä, mitä liian. En mä tiedä nahkasta mitään. Mut se voi olla katoa, kun hän on kumminkin tällainen avaruus, täällä avaruudessa menee siellä, avaruusturri ja niin edelleen. Ja kato, mennään vähän liian lähellä aurinkoa, niin nahkatakki kärsi. Don't fly too close to the sun. Kyllä. Mikä se oli? Ikarus. Jotakin sellaista. Ja. Mikä se isän nimi oli? En mä muista. Mut sitten katsotaan... Ui! Se oli paketti. Kunnon shokki. Nyt tässä tuli... Se sinne lähti meidän avaruusturri mustaan aukkoon. Mikäs täältä sitten tulee? Täältä tulee... Laita warm milk. Se on lämmin vaan maito sille. Lancelot. Mikä se on? Raisio. Häh? On se on Raisio. Niin kuin oikein. Niin, pelaakin.
Nyt odotamme seuraavia pelaajia. Mitä mieltä olet tämän päivän tarjonnasta, tästä striimitarjonnasta, mitä meillä on ollut? Minä? Niin. Mitä mä sit voisin mukaan sanoa? Ei mä oon kattonut sen tätä mitään. No. Okei. Miten sinun pitää seurata peliä? Ei näin. Mä tiedän, että sä yrität tässä nyt teorisoida jotakin melee Heikki setupia tässä samalla. Mä lopetin Heikin pelaamisen. Miten? Joo. Mä lupasin itselleni, että niinku... Mä pelaat kunnon haavoja. Annat armoa vastustajille. Siis tuli hirveä e-sport. Siis oikeesti, siis se oli ku... Mä pelasin soloa vastaan siellä viime unionissa. Ja se teki tota downthrow platform niinku tekstisereistä. Yeah. Eli se sai niinku... Sillä oli niinku platistageissa, sillä oli todella niinku laaja alue, missä se sai niinku reaktioresteja. No okei, mä en tiedä sitä ihan tarkkaan, kuinka laaja se on, mutta niinku tyyli helppoja varmaan restejä. En mä tiedä, kuinka helppoja toki. No, siihen kun tein sitä, tai solopaketoin mua, niin sitten mä mietin itsekseni siinä, että niinku... No. Onneksi Hugo ei tee näitä. No, siis, hitto, jos Hugo alkaa tekemään muuta näitä. Siinä kohtaa mä en enää usko, että Jake pystyy niinku legitisti voittamaan niinku semmoista Jigglypuffia. Tai siis toki pystyy, mutta niinku, että mä en ole tarpeeksi hyvä pelaaja, että mä pystyisin siihen. Eli niinku, niin. sä pelkäät, että nyt... Ja sit seuraavassa viikossa heti sen jälkeen, niin Hugo teki mun niitä. Ai. No, mikä sitten tilalle, jos Heikki lähtee? No Martta. Martta! Ei. Tästä oli hirveä... Ootteko kuunnellut Routaa? Sitten ihan hirveä satu sieltä tyyliin tämmönen niinku pikkukakkosen juontaja, kun se niinku puhuu tähän mikkiin, pistetti se, että... Kuuliko se? Se on ihan hyvä, mutta siis niinku... Jotenkin tosi outo. Rohon juontaja. Kato, pitää olla e-sports. Sä voit lähettää sun CV:n pikkukakkoselle ja sanoa, että sä oot tosi hyvä juontaja. Siis mitä, äsken mä sanoin Roudalle, että mennään pelaa Shakeen. Sitten Rouda kysyi, no mitä sä pelaa? No Martta. Sitten Rouda sanoi, Martta? Ei. Niin kuin luonnollisuus lensi niin kuin... Tai en mä tiedä, luonnollinen missä kontekstissa, mutta... Ai, siinä ensimmäinen stokki. Hups, nyt mulla on väärinpäin. Ensimmäinen stokki meni siinä Lancelotin eduksi. Noi, sitten riitiisissä, missä monella on se paha tapa, että he oikeesti rollaa sisään tossa tilanteessa. Joo. Mut se on hyvä, kun Krumilla pystyy oikein esimerkiksi reaktiosta vetämään minkä tahansa panissi. No nyt Hugo alkaa vituttaa, niin mä pistän tähän näin, niin ainakin 3 eurojuustolla se menee hakemaan. Onko meillä joku juustolla? Ainakin. Häntä harmittaa. 3 euroa. Hänelle tulee paskismi. Le-paskismi. 9, mutta se on uusi ennätys. Mutta mitä nähdään? Samat hahmot niin jälleen paljon. Kerran. Hoho. Jos vaan tykkää. En mä pysty ylläpitämään tätä, ei mennä oikein. Mutta joo, eli Kalokseen. Mitäs mieltä sä oot tästä kenttävalinnasta? En mä tiedä mitään. No, avoin kenttä. Letkellä platformit. Mitä yleensä se... Siis mä tajusin, että noin itse asiassa paluten on noita naarikonkoja haittaisi aika paljon, kun se palutena, jos teet full hopin ja nairin, niin ehkä okei, okay, musta tuntuu, että ehkä mä en tehnyt sitä frame perfectistä sitä niin nairia siihen alkuun. Niin kuin näytti siltä, että sä et pystynyt tekemään sitä full hop nairia ja saada sitä vikahittiä. Siihen tuli sieltä se, että niinku, sä saan sitä vikahittiä, jos sä olet kompotettua seuraavalla, ja sit sä jää siihen, niinku, niihin niinku, mukanavetohitteihin, niinku se viimeinen hit, jonka sä saat, jos lasket, jos sä niinku hyppäät vastaan naan. Ahaa, niin se jää siihen sit niin, silleen. Sä et saa sitä vikahittiä nairista, niinku millään, jos sä teet full hopin. Ui! Ai. Se oli... No. Se kusi, se oli kusi. Ups, tämä meni. Se oli paras!
Noin. Pippa. No niin, ja tohon noin. Tohon noin tota. Kuulu sitä on se. Tai juu. Erinomainen parry muuten lainsäolteita pystyy rankasemaan heti. Heti kun parryty tanteeri olti. Koska jos normaalisti sieltä olisi pitsu pystyisi aika helposti menemään sitä. Nyt on hyvin hyvät parryt. Ja vieressämme melee-pelaajat yrittävät ylläpitää hauskuuden illuusiota. Ja että... No. En mä vihaa meleitä. Oi ehti vetämään, se oli Lancet One Punchia armorilla. Siinä on armori. Eihän toi ole sit yhtään huono recovery. Se on vähän silleen ennustettavissa. Kyllä. No siis okei, mut kuinka monta kertaa sä nähdään, että Lancet oikeesti niinku edgeguardaan niinku alle 50? Sä oot no, kuitenkin näitä kattuna aika paljon. Se on totta. Mä en ole niinku ikinä nähnyt. Mutta ottaa huomioon. Okei, mä nyt katson ehkä melee linssistä. Niin, koska mutta suomalaiset ei muutenkaan osaa kauhean hyvin edgeguardaa. Se on vaan fakta. Valitettava. Että counteri erittäin helppo. Sen voi mennä aika safesti jopa suoraan edestä haastamaan, koska siinä ei ole hitboxia ennen kuin se nappaa. Counterit on ihan syömään oikeesti. No niin, ärsyttäviä. No jaa, joku ehkä, mutta sitten esim. Vaikka sinulla on joku Mii Brawlerin, minkä ikkuna, oikeasti counterikkuna on erittäin tarkka. Mutta tosin siinä on 1.5-kertainen multiplieri, mutta se vaatii sen, että vastustaja on gravirangella, että se toimii. Niin se on vähän sellainen riskimpi. Okay. Sitten kun sulla on taas sellaisia countereita, mitkä on esim. Vaikka Incineroarin frame 3. Joka absorbaa projektiilit täysin. Se insinööroiden se on niinku edes jollain tavalla kiinnostava. Mut siis, joo, siis se on tosi hyvä. Mutta siis siitä mä sieltä tykkään niinku ideana. Koska jos se osuu sillä, niin se ei kuitenkaan niinku tapas sua. Koska se on vaan jotenkin niinku niin... Se vaan parantaa iskua. Niin. Mutta sit se... Jotenkin tuntuu, että se käy enemmän järkeä. Mut siis niinku... Se on totta, että niinku, perinteiset sellatteet, sellaiset aikikaunterit ja tällatteet on vähän sellaisia, mutta jos, jos jotakin tuosta... Siis, okei, siis mä oon pelannut meitä just aikkeja ja paluina, en tiedä, pitäisikö mun niinku sanoa sitä, mutta mä en vaan jotenkin tykkään. Nyt se on 1-1. 1-1. Hyvä Hugo! Hyvä kummatki! Olen puolueeton! Jee! Ei oo pitchy vittu mitään. Also, nyt kun tuli uusi pätsi, niin mä sain tuli kauttereista mieleen, että tuolla Jokerilla on itse asiassa isoin counter multiplier tällä hetkellä. 1.6-kertainen damage. Eli se on nyt vahvempi kuin Miss Wardyn ja Bravlerin meillä oli vahvemmat aikaisemmin, mikä oli 1.5-kertaiset. Mitä vittua? Selvä. The more you know. The more you know. Joo. Onko se broken hammo? Onko se mä en nähdä sitä kuvaa. Eikö Jite pelasi täällä vissiin vai? Juu, ja toi Kamikaze pelasi, eli Starbomb, eli Esko. Mitä mä tuossa nopeasti streamissä pelaan sitä vastaan, niin kyllä siellä ihan juttuja on, että... No, tosi Jite pelaa Brawlerilla, vaikeuksia muutenkin päästä sisälle, niin... Huomas vaan, että ne hitboxit oli just sellaiset, että ne coveraa aika hyvin aluetta. Mitä vittua toi osuu? Mutta vähän liian aikaista sanonut mitään, mutta odotan, että se loppu viimeksi tipahtaa sinne Mittierin alueelle. Näin nopeasti katsottuna. Mutta löytyy vähän juttua, niin... Onhan sillä löydetty komboja sellaisia, millä saa 0% noin 50 olla Dragdown Wearillä ja Abbeillä ja... tällaista, mutta koska Abbeihän on grävi. Se on samanlainen kuin Isabelle, mutta se grävää ylhäältä. Nyt on... Oi, yllättävän hyvä oikeus toi counteri, tai toi Abbey Out of Shield, koska siitä tulee armoria ennen kuin siitä tulee hitboxi. Niin, sä voit vaan yleensä viskoa, mutta pitää muistaa, että jos on joku... Esimerkiksi vaikka miettii, Brawler tekee ne Airin Shieldin, se ehtii jäbäämään aina. Ehtii jäbäämään aina ennen kuin Chrome ehtii vetää Abbey. Ja ottaa huomioon, että Abbey on, tai Neeri Shieldi on joko -2 tai -4. Ja Jabby on frame 2.
niin sitä pystyy arvioimaan. Se oli nopea. Se oli. Pitäisi varmaan oikeasti keskustella matsista enemmän, eikä niin? Ihan turha sitä yrittää. En mä tästä mitään tajua. Rajaa. Jos sulla on tietoa, niin parempi sitä tietoa, joka kun yrittää tiedäks analysoida jotain matsia, ja sitä ei kuitenkaan pysty sanomaan niin mitään. Ja sit se on myös, että pystytkö sanomaan, että onko se pelaaja oikeesti hakenut sitä? Niin siis just se, mitä sä sanoit? Jos kommentoinnilla yritetään tuoda lisäarvoa siihen niin kokemukseen, katsomiskokemukseen, niin jos sä et ole tarpeeksi hyvä, jos sä et osaa kommentoida, niin sä vaan niin katsot, niin okei, okay, hyvä, down to nairi, okei, okay, dairi, okei, okay, okei, okay, okei, okay, uppee, okei, okay, appil, niin eihän siitä, ei siitä ole mitään hyötyä niin kuin kuuntelijalle. Se ei tuo lisää. Niin. Ensin vaikka hyvä vittu olisi se, ensin vaikka katsottiin sitä. Jos tietäis ne mix-upit, niin kuin tyyli, sit voi sanoa, että niin just niin jotain, että niin kuin, mä olisin tossa tai siis niinku tai okei okay, istiä miksi mutta jos vaan pari pelaaja mutta siis niinku ei mulla mitään semmoista. Mm. No. Ja lokkia. Mimmosta tykkääksä niinku mimmosta kommentoinnista saa tykkää? Siis mitä, sä pelaat Twitteriin vasta, et kyllä vaan kertoo. En mä tiedä, se vaan pitää olla sujuvaa niin sanotusti. Se voi olla niinku ihan faktapohjastakin. Ja sit se voi olla tämä niin sanottu meidän kaikkien rakastama Fausteri, joka tunnetaan wow! Niin. Ja wow! Niin. Ja tällä teistä. Monet ei tykkää, joku tykkää. Nyt mä muuten muistan, missä mä oon kuullut ton sun, niinku, ton sun puhetta. Silloin kun mä oon itse vetänyt niinku, tyyli yläasteella esitelmiä, nyt tulee tommonen puhe. Ei saakeli niin, mutta se on mun aika lailla tuo esitelmä puhe, joka alkaa miettiä. Se on se. Yritetään olla virallisempia. Ei sitä kuuntele kukaan, niin ei sun tarvitse tota... Ei. Tää on hyvä harjoittelu. Tulee puhuttu niin harvoin ja... No joo. Mutta se voisi olla tosin asiaa, mitä voisi puhua. No. Nyt se grabbing got your fucking head, bitch. Se on mielestäni tosi outo, miten tässä pelissä on niinku noita Smash Attackien niinku lagit. Hmm? On niinku niin pienet, että niinku... Jossain meleissä tyyliin suurin osa Smash Attackista, niin jos tulee, jos se ei osu, niin sen pystyy punissa. Niin se on iso komittaus niin, silleen. Niin kuin tässä näissä tulee niin tosi helposti pystyy. Niin kuin, tai tossakin Hugo lataa F-smashia, Lance niin kuin, ei niin kuin rollannut siihen tai mitä se olettikaan, ja sitten jäi odottamaan, mutta Lance ei siltä sanonut punishia. Niin kuin, jotenkin, se on jotenkin mun mielestä jotenkin tosi... Niin kuin... Siellä on joillakin hauskaa. Aina pelaa Bowser Ditto ja Peaches käsillyssä. Meleitä. Aika kova. Se on, nyt on meininki. Siis, se on kyllä ihan syöpää tuota Bowseria. siis oikeesti, Bowser Jump Squat on 8 freimiä. Siinä ajassa Foxy esimerkiksi pystyy saamaan 2 eri hitboxia ulos, jos se shinaa. Onks 3? Jos se shinaa frame 1, niin siinä on... Joo ei, kyllä se on vaan 2. Joo. Se on vaan jotenkin... No niin. Ai, se on siinä. Meillä on taas Lancelot voittanut tämän viiklyn. Niin kuin aina, onnittelut jälleen kerran. Voitosta. Ei kai tässä enempää, että pitäkää hauskaa.
battle. Out of my way!